ja muuta kuin iskelmää myöskin. Että mä haluan nimenomaan yllättää näissä kappalevalinnoissa, että pyrin ainakin siihen, että ei tulisi ihan sellaisia itsestäänselvyyksiä. Lisäksi syön Vitaproota, joten olo on notkea ja päivä alkaa täysillä jo heti aamusta lähtien. Käytän sitä viikon ajan 7 päivänä ja vatsani kiittää minua. Enää ei ole huolia vatsan kurinoista. Hupsis! Taidanko tarvita lisää Lactiviaa? Tuntuuko, että alapääsi olisi kuin muurahaispesä? Bulgarian jogurtti palauttaa tehokkaasti sinunkin pimpukkasi pH-tasapainoon. Hyvät naiset ja herrat, Miss Dilek Drag Show.